Tervetuloa meidän arvostettu vieraamme. Tervetuloa opiskelijoiden ystävät ja sukulaiset. Ja tämä tilaisuus meillä on tarkoituksena aloittaa suvivirrellä. Arvoisat opiskelijoiden omaiset
Olette täällä tänään aina vuosi vuodelta lisääntyvässä määrin. Myöhemmin oppilaille jäätään päätötodistukset, stipendit ja niin poispäin. Mutta tässä tilaisuudessa haluan heti alkuun palkita myös yhden opettajan. Pyydän sen vuoksi oppilaskunnan puheenjohtajaa Jukka Lehtistä tulemaan tänne ylhäällä. Meidän oppilaskunnat ovat jo 4 kertaa valinneet niin sanotun hyvän tyypin. Juhannuskukkulan koulutalolla hyvä tyyppi tänä vuonna on lehtori Jorma Lindroos. Jorma Lindroos ei ole täällä, koska koulun koon takia joudumme pitämään useitakin päättäjäisiä, ja hän on parhaillaan juhannuskukkulalla jatkavien luokkien päättäjäisessä. Sen sijaan Peltolan koulutalon hyvä tyyppi on täällä. Hyvä tyyppi 2004 on äidinkielen lehtori Pilpi Tuunamo. Koululla on ja pitää olla sidosryhmiä ja hyvät suhteet elinkeinoelämään. Eräs tärkeimmistä sidosryhmistämme on teknologiateollisuus. Ja lähes 200 Turun alueen jäsenyritys. Teknologiateollisuus on aktiivisesti monin tavoin ollut yhteistyökumppanimme. Ja on sanottua viime aikojen ehkä merkittävin tai varmasti merkittävin hanke on ollut Turkuun perustettava koneteknologiakeskus, joka käynnistyy vihdoin ensi vuoden aikana. Teknologiateollisuuden toiminnanjohtaja, asiantuntija Juho Kesseli on lupautunut juhlapuheemme pitäjäksi. Asiantuntija Kesseli. Hyvä inspiraatio teille. Hyvät ammattiin valmistuvat nuoret, arvoisa entinen rehtori, opetusneuvos Suurmeri, hyvät naiset ja herrat. Aloitin työelämän yhteen paikalleen 50 vuotta sitten. Pääsin töihin Lipposten verkatehtaalle, olin ammattitaidoton nuori. Kun siellä muutaman kuukauden työskentelin, aloin tehdä havaintoja. Oli erilaisia töitä, oli mielenkiintoisia töitä, vähän vaativampia töitä, ja osoittautui, että näiden takana oli nimike ammatti. Minä voisin päästä noihin hauvaihin kiinnostaviin töihin. Pääsin jo oppipojaksi laitosmies Nurmelle. No en päässyt. Kävi ilmi, että tässä Anikastemäellä on ammattioppilaitos, jonne voi pyrkiä. No minä tulin pyrkimään vuosi sen jälkeen, kun olin aloittanut työelämää. Seisoin tämän rakennuksen parkin puolensa sivustalla. Ammattioppilaitoksen takaoven edessä noin ehkä parin sadan muun vuoden kanssa. Ja odotin herkeämättä lausutaanko minun nimeni niiden oppilaiden joukossa, jotka on valittu opiskelemaan. Ei lausuttu. Pettymys oli melkoinen.
Pettymykset antavat toisaaltaan myös hyvän voimavaran. Sisimpään kimpuaa voimaa, joku valta, tästä selvitään. Useimmilla teistä on myös samanlaisia kokemuksia. Vuoden kuluttua sitten nimeni lausuttiin ja pääsin työkaluvalmistajan linjalle. Pari vuoden opiskelun jälkeen sain työpaikan Kraiton Vulkanin telakan työkaluosastolla. Siellä työskenneltyäni eräänä päivänä mestari, niin kuin esimieskunta silloin sanottiin, sanoi Jussi. Huomenna aamulla kello 7 tulee autolautta, Skandia tai Nuuria, muista kumpi se oli. Et poistu täältä ennen kuin teet avaimen, semmoinen erikoisavain, jolla noin 1,5 metrin etäisyydeltä pystyttiin kiristämään jotakin. Se on sinun vastuullasi. Ensimmäisen kerran koin, minä osaan, minä pystyn ja minulla on annettu vastuuta. Ja sitä kai nimitetään itsetunnoksi. Kun te nyt olette valmistuneet ammattiin, se on ensimmäinen voimakas tunne sisälle. Minä hallitsen jotakin, vaikka en vielä täydellisesti. Kiitos asiantuntijoiden keskeytyä näistä kokemuksen sanoista ja eväistä valmistuneiden nuorille. Tämän jälkeen jatkamme musiikilla ja jälleen Satu ja Virpi Lummenmuo, Säestön ja Timo Saario. Olkaa hyvä.
ensimmäisenä ylioppilaspohjan laborantiluokka. Ja luokalle stipendejä antanut kemian neuvottelukunta ja nuorisokuppalan oppilaskunta. Kysymys ei olekaan armeijasta, suoritamme seuraavasti sotilaallisiin menoin lakkien kohtaisen. Komennolla lakki päähän! Ja seuraavana ryhmänä elintekniikan ja laboratorioalan poikkeuskuva elintarviketekniikan valmistuneet opiskelijat. Heitäkin on 3 luokkaa. Ja myöhässä rekurissa on elintarviketekniikan L-luokka, eli konditori, luokavalvojana Seppo Kärmäväki ja valmistuva opiskelija. Sanna Anttila, Tanja Kananen, Heidi Kiiskilä, Päivi Laiho poissa, Mari Lehtinen, Heidi Lindqvist, Sanna Marjakangas, Heidi Markikkala, Katta Peippo, Jenni Ruokola, Mia Kerlaar, Mari Toivonen ja Katarina Vesterinen. Ja tämän jälkeen astuu esiin elintarvikkeen L-luokka, luokavalvoja Sari Tasa.
Kaksin johdolla. Ja heistä myös osa lakitekaan, koska he ovat halunneet painaa päänsä tämän ammattikumouksen. Ja sama heillekin lakki päälle. Ja seuraavaksi astuu esiin laatturiluokka, luokavalvoja Simo Pauhää jakaa todistukset. Ja valmistuneita Kuttin Kaili, Gyön Trin, Tiia Oksala, Sari Kutsinen ja Elmiina Roksa-Sari. Näistä Kaililla kuulee saa Suomen laatturiliitostipendin, Tiia Oksala Suomen laatturiliitostipendin. Elmiina Roksa-Sari koulutuksen. Elmiina on täällä aikaisemmin esiintynyt, muistaakseni hän oli viime vuonnakin suorittamassa päätöksiä, mutta hänelle ei mikään riitä. Hän oli jo toista kertaa myöskin taiteilijakilpailussa Seinäjoella edustamassa koulua. Edellisen kerran hän oli Jyväskylässä. Että todella taitava ja ahkera tyttö. Thank you.
tässä eturivissä ulkoasun toteuttaja tuolta valtio Arvo Viitalan johdolla. Ja heidän stipendejä ovat Tampereen graafisen teollisuuden tutkimussäätiö, Saina Emina Malkki, viestintäalan ammattiliitosta, Turun kirjatekijä työntekijöiden yhdistys, oppilaskunta ja koulustipendi. Stipendejä Emina Malkin lisäksi saavat Mikka Peltonen, Anne Sjöruus, Leo Munos Aittinen ja Sami Heikkinen. Ja nyt esiin tulevani on Matti Sinisalo-luokka, kone- ja metalliyhdistelmäopinnoista. Ja tässä rivissä on mukana tämä perustutkinnon suorittaneet ja ylioppilastutkinnon suorittajat tulevat sitten seuraavaan tilaisuuteen.
ja tälle vuodelle on antanut stipendia Turun autoliikenteen yhdistys, saajana Antti Riutta, Riutta Lehtinen sekä Norjaa, saajana Riutta Laa. Ja seuraavassa rivissä meillä on sitten opiskelijoita kahdestakin ryhmästä, näitä autokorimiehiä sekä Peltolasta että Kaarinasta. Ja luotavallina Mikko Lisinen ja Jari Läisänen. Jari Läisänen on se paikalla. Turun seudun autoalan liikkeen yhdistys on antamassa stipendit saman Virtaselle ja Jouni Lehmiselle. Logistiikan opiskelija Luotavallan Marko Halliston johdolla. Tälle luokalle stipendia on antanut Turun seudun autoliikkeen yhdistys Aleksi Lehikoiselle ja Läiväskylä Turun Pohjola Janne Koivistolle ja Niko Vuoriselle. Ja Marko Lehtosella on myös tämä toinen rakentaja luokka, eli B-luokka, jotka nyt saavat tutkintotodistuksen. Stipendejä ovat antaneet muuja A-Mäkisen
haasto rakennusteollisuuden luomalaisuuden piiri ja Suomen ammattikoulujen urheilunäkyyn eli SAPU. Stipendien saajana oli Viik, Tere Virtsen, Niko Einiö. Ja tämän jälkeen sitten ilmastointiasentajat Kuntavaaleissa se Pohjoisen johdolla. Stipendia ovat antaneet tälle yhdistys ja kaupungin alueelle. Stipendien saajana Rami Raikkonen ja Suomessa Raikkonen. Rami Raikkonen muistaa tuolta Seinäjoen Raikkonen-kisoista. Rami on jo pikkupojasta kyllä tuttu tuolta jalkapallokiireistä aikaisemmin. Mutta menestyy hyvin tuolla Raikkonen. Vanhempi veli Raikkonen oli edellisessä taitajakilpailussa, että näyttää olla sukuvikaisena menestyminen näissä taitajakisoissa. Yeah.
kaksi ylioppilaspohjaista opiskelijaa, Eeva Telmäki, Venäjä Korvenala sekä peruskoulupohjaiset Kalle Kallonen, Niko Henriksson, Joni Pakro, Jaakko Kytönen, Lasse Lehtinen, Reijo Ristilä, Juho Suhonen, Jarmo Taureen ja Eetu Vahanen. Reijoilla ulkomittaisen säätiö on antanut stipendin Juho Suhoselle ja Eetu Vahanen. Ja kaupunginhallituksen stipendin saa Eero Teemäki. Ja täältä on Samsu Järvi antanut stipendin Juho Lindströmille, sähkömaksu-Oy:lle
Mika Kuukille ja oppilaskunta Amerikon sanoja. Ammattilaista lähtee työelämään. Onnea ja siunausta.
Kiitos.